kuuntelu, Vanhavas. Sepänkatu 2-4A. Saananen Petri ilmoittaa. Häntä on puukotettu, vatsasta tulee veri. Parempia tietoja ilmoittajalle eli AHK:lla ei ole. Ambulanssi on menossa paikalla. Ja joku muukin partio, Ripa lähinnä tai muu, joka on lähellä. Sepänkatu 2-4A ja Saananen. Joo, 14 menee kans tästä Kappelimäentieltä. Tästä kuittaa tää. 14-16 vitossa. Kuulee. Eikö ole ne kaupungitalot siinä? Kappelimäentien puolella? Joo. Sepänkatu 2-4, näitä punatiilisiä taloja tossa. Jep. Me tullaan tästä vesijohtotietä tai vesilaitoksitietä. Me ollaan kohta siellä. Tulkaa, te tuutte sitä Kappelimäentietä, niinkö? 116, 14 paikalla. Pittiin. 11 on tulos myös paikalle. Aikatietä, meillä on puukotteja Rauroos ja puukotettu on tuolla jossain rapussa, ambulanssin näköjään tulee just. Kuitti, vaan se kuittaa. Pojat! Ja 15 tulkaa tänne näin. Sonja! Kyllä se on aika paha pois, että tässä ambulanssi äkkiä. Paikalla. Kuitti. Pojat, pyytäkää paanit. Tuliko ripanauto jo? Mitä Jussi sanot? Tuliko ripanauto? Ei näy vielä täällä. Ei se velikko pois maassa. Mä avaan. Ja Ripa ja 16, niin 14 lähtee viemään tätä kaveria pois täältä. Viedään koppiin. Joo, selvä, hyvä.